Viesti Kymin 34. Victor 6221 valmis. Hiukka. Mä lähet. Jes, no mennään vaan. Paljon parempi keli kuin viime kerralla. On joo. Nyt tää keli on tullut ihan kivaksi. Viimeksi se täristeli niin mahdottomasti. No vähän toi varjo on vähän epätasapainossa, se täristää vähän. Joo. Ei siitä tarvi silleen välittää. Ei. Kohta aletaan olla lailla jo, että päästään langasta irti. Noin, siellä. Mones kerta tää tuli jo on? Kolmas kerta. Joo. Silloinhan me käytiin ilmailukerron kanssa yksi viikonvaihe ja viime vuonnahan mä olin sun Joo, kyydissä. viime vuonna olit joo. Niin Joo, ja meidäsi tulla vielä ensi vuonnakin. No ilman muuta, tää on kiva vaan. Siltä näyttää. Hieno homma, että Katsopas sehän. kovia laskevia täällä. On joo, katsotaan. Aika paljon kovia. Jossain täytyy olla nostavaakin. No pakko tämmöisellä kelillä. Tämmöisellä kelillä täytyy olla nostojakin, kyllä. Joo, luulis tää nyt jossain olevan. Ei tuli ihan pikalentoa tässä. Joo. Nyt kun sä löydät semmosen noston, niin mä taas kokeilen tuota sitten vähän käännellä. Joo. Saadaan tää korkeus oikeasta. No niin, nyt on ainakin nolla. Nollaa näyttää, mutta ei ainakaan vielä parempi. Luulis, että jossain vähän nostaa. Luulis ole. Mites tuolla, kato tuo pilvellä, tällä oikealla. Se on vähän kaukaa. Se voi olla kaukana, joo. Otetaan lähellä kenttää tää hapsu, katsotaan tää vielä läpi. Aika lailla on tuota... Tässä joku No nyt löytyy. Ainakin jotain. Ei muuta kuin siinä vaan ympyrää kaartaa ja katsoo Niin, miten se katsotaan. kestää. Vieks tää ylös meitä? Vie vielä. Menee. Sulla on luottavainen asenne nyt. No, kyllä. Koko ajan. Ei oo tuota... Ei kovin voimakas, mutta kumminkin. No ei oo voimakas, joo, se on totta. Onko sulla ollut paljon lentoja nyt tänä vuonna? En oo laske, mut kyllä tää silloin kun toi aamupäivällä koneen, kun toi sade loppui, niin kyllä sit on ollut niinku koko aika. Joo. Mites sulla muuten tämä vuosi on mennyt? Toko? Ihan hyvin on mennyt, että yksi paikka silloin on vaan aika vähän tullut lennettyä, että melkein täällä kaksi paikkaa sen suurin osa lennettyä. Onko tullut uusia koululaisia? On, meillä oliks nyt 9 nyt yhteensä. Joo. Ja ihan mukavasti. Pientä nostoa on koko ajan. On. Ei se mitään, kun se koko kierroksenkin tuossa nollan yläpuolella pysyy, niin kyllä se pikkuhiljaa ylös vie. Joo, ja metri. Koko ajan vähän niinku noususuuntaan. Joo, kyllä se. Ei ainakaan nyt alemmas mennä. Ollaan me vähän noustu tässä. On joo, kyllä se huomaakin tossa. No niin, nythän noususuunta koko ajan. On. Välissä se on 300... Hetkinen, miten tuota mittaria luetaan tässä? Ai mitä? 300 melkein näyttää, että on pikkasen se sun oma jäljessä ja kun onks tuo nyt? napauttaa sormenkaan siihen, niin sitten se näyttää sen oikean. Oikea. Se jää kato pikkasen aina jälkeen, kun se on tollanen ilmapuntari yli toimivan. Aha, no niin oli. Tästä tuli vanha työaika mieleen, kun oli näitä analogimittareita tuolla pitkin jossain teollisuuslaitoksen ohjaamoissa. Niin. Aamulla piti tehdä aina semmonen napautuskierros, just tälleen kaikki käydä läpi siellä.
Joo, joo. Se oli sellainen tsekkaus. Aika hyvä. Nythän tää nostaa ihan... Joo. Ollaan me tässä noustu jo yli 100 metriä. No. Tässä samassa ympyrässä vielä. Joo. Nousee vielä se oikein. siitä nostaa, täällä nostaa niinku paremmin vielä. Joo. Metriä parhaimmillaan. Varmaan puolta metriä on melkein toi keskiarvo koko lenkki. Mutta ei nää kelit tässä kauaa vielä kestänyt. Äsken ne olisi vähän pysym kauempaa, mutta sitten se oli se lennätettävä, sillä tuli vähän sellainen olo, että Ai jaa. ei kykkänettä pyörittiin enää. Joo, piti lähteä pois. Joo. No. Kyllä. Sehän se on joo monella koirilla. On joo, että jolla aina tulee se paha olo. Joo. Minkäs sille mahtaa? Ei sille maa mitään. Sillä ei voi mitään. Sehän on vähän se kun sanoo siitä. Niin on joo. Ei sit kauaa pysty tietenkään salaileekaan, sit alkaa tulee jo tavarat ulos. Joo, kyllä se on ihan totta joo. Tänä vuonna ei ollut todella kuljetusta tuolla ollenkaan, niin se varmaan vähentää teillä tästä ruuhkaa. Joo. Ruuhkaa jonkun verran. Aivan, niin sit ei ollut joo tänä Ja vuonna. mä pikkusen odottelin todella tuolla, että missä se kuljetusauto, kun mulle joku porttimies siellä kertoi, että siellä on siinä niiden hallien edestä, sieltä pääsee kyytiin. Joo. Ei ollut. Joo, hyvä kun pääsit perille. Joo, kyllä. Kävelemällä vaan piti tulla sinne. No nyt tasaantui, mutta hyvin menee kyllä. Pistäis tuohon kustikin kuvan tänne välillä. Että... No. Ei kannata liikaa kuvata, ettei pelästy kun katot seuraavalla. Mulla on YouTubessa tuolta mun sivuilla on siellä kuvapalstalla se viimekertainen lento oli. Joo, mie oon kattonut sen sieltä. Joo. Nyt mun velipoika sanoi vielä, että siellä on sellainen, en minä arva kattoo. Joo, se oli kyllä. En minä heti tunsin äänestystä, kukas se täällä onkaan. Joo. No niin. Tää nyt vissiin enää tän yön mä viekään. Joo, nyt rupee menemään nollille tuo. Joo. Nostaaks nää pilvet tässä ollenkaan, nää pienet hapsut, mitä nää sanoo? Niin, tässä nämä. Niin. Onks nää nostavia vai onks nää ihan hämäkkeitä? Oh, tämmösenä. Taitaa olla vaan laskevia kuule nämä. Mitä nää sanoo? Uskallatko sinä antaa mulle puikot? Ai, ohjaimia? Niin. Vartu katsotaan kohta, että pääsi vähän Joo. korkeamman. Tässä Joo. menee käväseen. Täs vissiin vois olla. Niin katsotaan nopeasti. Nyt ainakin mittaukset näyttää hyvältä. Joo. Saadaan päästään niinku tommoseen vaakalentotilanteeseen. Ei vaan tullut nostavan koko kierros. Jossain se täällä on, No se poikainen nosto. Puoli metriä ollaan menossa ylöspäin. Täällä on ainakin jotain. Katsotaan, jos me pääsen tästä, niin ilman muuta saat ohjata. Joo. Voi siinä mitään. Meillä oli hauska reissu tuonne Maariahaminaan yhtenä päivänä tuossa pari viikkoa sitten. Ai oli? Joo, me Hyvinkäältä mentiin Saab-Safirilla Turkuun ja siellä käytiin lentokentällä kahvilla ja sitten mentiin sieltä Maariahaminaan syömään. Ai joo. Sitten tultiin sieltä suorana lentona sitten takaisin tuonne Hyvinkäälle. Joo.
Oli tämmönen samanlainen ilma kuin nyt. Ja aivan mieletön mukava ilma. Joo. Meillä on kivoja retkiä noin. Joo. Käytiin me kerran tässä Kymiin, mentiin Uttiin Kymiin tai tuolta Ummelijoelle ja tuon Tredeby Utti. Käytiin vaan pyörät vetämässä tässä kentälle ja takaisin Joo. läpivedolla ylös Hyvinkäältä. Olisi jääty vähän tähän kentälle, mutta täällä ei ollut ketään. Se oli ihan tyhjä kenttä. Se oli joku lauantaipäivä. Joo. No on mukavia tollaset. On joo, se oli ihan mielenkiintoinen reissu kaiken kaikkiaan sekin. Meillä meni siellä Ummelioille vaan niin hirveän kauan aikaa, että sitten meinas tulla pimeä kun tultiin takaisin tuonne Hyvinkään. Joo. Siellä tutkittiin matkan varrella auringonlaskuaikaan, että Niin, että mitä? mikä on Hyvinkäällä. Joo. Pääsitte kuitenkin. Pääsin. Meillä oli vielä 15 minuuttia oli siellä laskettua aikaa lentoaikaa jäljellä. Joo. Ei ollut sikäli mikään ongelma. Sä pääset hyvin näihin nostoihin kyllä. No ei tää nyt oikein kummoisesti vie näköjään. Me ollaan taas 400, mutta ei tää taas niinku puolee vähän. Joo. Tietenkin ei näppi, tossa on yksi pilvi, kyllä olisi tossa oikealla ylhäällä, mikä on ihan... Ai niin, tämä joka tässä Niin, liikkuu. katsotaan vähän kohta mitä tässä sanoo. Joo, se vaan todella pitää lukea. Mertsa, mitä sä mietit siellä? Eikö siellä on hinauksia nyt ollenkaan tuolla? On siellä, mutta sitä myös huusin sille, että mitä ne siellä miettii. Että... Ai niin kuin se olisi yksi nuori kaveri, jolla ei nyt sitä varjoa. Joo, kyllä sille on löys varjon siinä, mutta sen kaa, koska ne siellä nyt pelailee, että ne saa sen sidottua jotenkin. Meillä on vähän aikaa tässä, jos siellä olit ohjata, niin valitsin. No. Okei. Kymin liikenne, 607 rullaa, odota paikalle. No niin, mä oon kiinni. Onko irti? No olen irti jo. Joo. Mä jalkoin vielä vähän polkisimmilla, mutta... Joo, piassia, kato kun mulla ei Kaupraksia pitkin vai nurmen? Mä rollaan tässä sivussa, että voit lähteä aikaisemmin jos haluat. Mulla tulee, kun toi eteen, mä en pääse tonne polkimaan. Nyt lähtee laskemaan. Joo, No nyt lähtee vähän laskemaan, joo. Ehkä muuten mennään, että... Annat siihen mulle kääntöohjeen. Lentoon lähtee sitten yksi laskukierros ja tehdään ohi lento sen jälkeen. Tää löytää jostain nosto sitten. Mä käännän tän. Okei, 607 rullaa tänne odotuspaikalle, niin mä odotan, että pääset lähtemään edellä. Tästä jos mennään suoraan, katsotaan, toi on kyllä aika hajoava toi pilvi tuossa. No. Niin tossa mikä menee tossa. Se voi olla, että se ei oikein nosta. Oho. No nyt löi. No vähän, mutta se on nopeutta niin vähän, että... Ai niin, joo, se pitää ottaa nostoon. vähän. Pitää painaa vähän nokkaa nyt alas. Joo. Näet meillä on... No tässä on jotain... Ja ruvetaan lähtöpaikalle K4 lentoon lähtövarten ja siitä laskukierros ja ohilentoon ja sitten jatketaan aikanaan tuolta jälleen kautta etelä. Ei tässä tunnu olevan mitään. Ei ole, joo, nyt tuota. Sieltä lähtee rajavartiosto Tarvitsen ulos. kokeile vähän tänne, Ota jo. olisiko täällä, mistä äsken noustiin, niin se eka nosto. Täällä jossain. Rajavartiosto lähtee ylös. Näitä vaan kun nollaa tällä hetkellä. No niin, näyttää täälläkin jo vähän alas. Putoo aika kovasti. Joo, ei nyt oikein nosta. Tää on kyllä niin heikkoa tää keli nyt tällä hetkellä. No, jos siltä näyttää, niin ei tässä nyt ole. Tässä on nyt jo lennetty. Joo, ei tässä hirveästi on mahdollisuuksia. No, Otetaan ei tässä oo. nykäs jotain vielä. Noin. No ei oikein. Hyvä
Taas tästä yksi tiukka oikein vielä tuolla nosti vähän, mutta ei tää on nyt helppoa keliä meille tänään. Tää on tällaista vähän vesipöhö homma. Paljonkos me on? 924 myötä tulisi 10.34 ja tullaan oikean kautta. Joo. Ja Artsu tullaan siihen väliin vaikka. No niin, ei siinä auta. Köyhän on mentävä alas, kun ei nostojen enempää. Ja soita sulle, kun tulee hyvä näköpäivä. Soita ilman muuta, joo. Mä otin sun numero jo tuolta teidän sivuilta. Onko se, sä vastaat siihen numeroon? Kyllä, joo. Siihen Okei. mä vastailen ilman muuta. Liikennettiin kameralla minulla tekee lentoilla ainakin 3-4 ja sen jälkeen kierrokseen ja ohilento. Jos muuta liikennettä, niin pysymään 5 minuuttia kierrosliikenteessä. Tuleeko siellä joku vastaan tuolla, kato tuo? Joo, siihen väliin meidän pitäisi jotenkin näköjään nyt päästä. Kyllä me siihen päästään. Ei menisikö jo perille asti? No, hyvin päästään. No, ne joutuu vähän pujottelemaan, menee ahtaaks tää, kun välillä näitä konttorikoneet on lähestyä joka puolelta. Noin, kiitoksia. Tää oli ihan mukava lento tämäkin. Oltiin me varmaan joku 15 minuuttia siellä. Oltiin varmasti. Luokkaa, vaikkei aina sano. No. Siellä saat siitä kabiinin auki vissiin. Hyvä, saa vähän happeen. No. Jätetäänkö varjo tänne? Kannattaa jättää kaikki jo siellä auki. Joo.